terveisiä Las Vegasista. Kyllä, nyt ollaan täällä. Tuolla näkyy heti MGM Grand, kuulkaa. Ja tuo tossa tommosella purkilla me tänne tultiin US Airwaysilla, sellaisella pikku koneella. Ja mä olin ihan se vaapukulle tälläin äsken, kun laskeuduttiin. Sitten mä sanoin Saulille, että kohta me kuollaan. Sanoin, mitä, mitähän? Mä en huomannut yhtään mitään. Ihan täysin. Mä heräsin vasta, kun me oltiin melkein tyyli pysähtynyt. Niin, koska mä herät tänään 4:30. Niinpä, jouduttiin tosi aikaisin lähteä, koska kone lähti 8:30 aamulla. Ja siis tätä kentällä ajaa tunnin ja saman verran lentää Las Vegasin losista, eli tunti. Eli tää oli tää on niin nopea. Lähellä. Joo, ja kaikki meni silleen hyvin, ei tarvinnut missään jonotella. Utulaa taas. Utulahan oli sit kentällä ihan huumetesteissä ja sitten taas näitä Utulan laukkuja. Täällä mun taas lahjotan sulle taas sun oman reppus, ole hyvä. Sitten siinä oli niinku taas 3-4 eri pussukkaa ja mä niinku ymmärrän, ethän sä pärjäs ikin täällä yksin, jos reissasit paikkaan. Sä olet sanoa äskenkin, et ei. Sä ilman mua pärjäs, kun mun ei tulla kantamassa sulla. Mä ymmärrän, miten sä niitä huumetesteihinkin joudut. Mä en tajua. No siis yhtäkkiä mun turvatarkastuksen jälkeen mä otin kaikki korut ja kaikki pois. Silti piippas ja ei mä olin, että tää ei tästä mitään. Sitten kun niin mä pääsin siihen turvatarkastuksen jälkeen, niin sanoisin vielä kaikki laptopistakin, että toi pitää olla erikseen kaikki tosi tarkka. Niin sit sen jälkeen, että anna kädet. Tällainen, anna kädet. Sitten mä olin silleen, että no, annan. Ja sitten ne svippas tästä näin jollain ihmis semmosella märällä liinalla molemmista. Ja sit mä kysyn meidän kuvaajalta Peteltä, mitä ne teki? Pete sanoi, miten sä tässä, onks sä käyttänyt jotain huumeita? Mä näytänkö mä siltä? Ihan selkeä narkkari, joo. Joo, katsoa tommosen mistirooli. Näytän ne sun omat silmät. Mä sanoin, miksei ne kysynyt sulta? Saulilla on kauhea, kun silmätulehdus on iskenyt päälle. Ja multa ei kysytty mitään. Mähän näytän ei mitään. Sulta siis oikeesti mä oon niin vähän järkyttynyt. Toivottavasti tämä matka jatkuu vähän paremmin, miten se alkoi. Mutta nyt me lähdetään tuonne kaupungille, koska meillä on koko päivä aikaa tsekata, mistä on kyse. Ja huomenna mennään sitten sinne Grand Canyonille. Sitten saadaan kuule roadtrippiä aikaa, kun roadshow on kerta kyseessä. Nyt me vaan lennellään täällä, päästään paljon helpommalla. Ehkä meidän pakko ottaa 1 tunti lepoa tässä vähän. Nyt on jaksetaan. Pakko vähän oikeasti. Nyt on niin pitkää päivää tehty joka päivä. Niin kuin ei yhtään vapaa-päivää ollut, kuulkaa. Nyt vähän. Mennään vähän katsoa, että pelailee tuonne tasolla. Me nähtiin ensimmäistä pelikone tässä. Aiotaan mennä vähän katsoa testaa, että miten meidän tuo peli on ikään. No niin, täällä ei siis käy muuta kuin setelit näihin peliautomaatteihin. Nyt saatiin 1 dollarin, että en hirveä suuri summi lavatella, mutta tämmöinen onni kääntyy. No niin, jos sä voitat, niin puolet mulle. Menikö se tonne? Jos voitat, niin puolet mulle. Hei, apua, tää soi! Yhtä aikaa. Mä haluan tästä. Mitä mä teen? Kato, mitä tästä? Mä haluan vääntää. No niin. Pitääks tästä isosta mennä, mitä täällä? En mä tiedä. Hei, mä voitin oikeesti jotain. Mä en yhtään tee paljon. Nyt tulee printtaa tiketti. $8.60. Joo. Tai siis mitä se loppu saanko? Mitä sä voitit? 30 jotain 0.1 dollaria. Näin mennään. Paljon se on? Paljon se pete on? 0.3. Paljon se? Mitä no se on? Sun on jotain 6 euroa ja tää mun on ehkä jotain alle 10 senttiä. Tai 10 senttiä voi. Tässä on nämä meidän kaikki kamat. Näitä on ihan riittävästi. Tän enempää näitä laukkuja. Tässä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 laukkua. Täällä on tosi helppoa kätevä liikkuu tälle ihan.
kävellen. Me tultiin meidän hotellihuoneeseen. Juu, kyllä. Tunnelma oli aika kiva. Oltiin, no ihan kivan näköinen huone ja näin. Mut niinpä, sitten kun me avattiin verhot, niin herra jeestas, kattokaa. Siinä, Pelatio-hotelli ja uima-altaat ja kaikki. Hei, kattokaa. Ja siellä on Eiffel-torni. Me ollaan ihan Pariisissa, kuulkaa nytte. Kuulkaa vaan. Ei, taas toi kuulkaa. Ja kattokaa, ihan mieletöntä. Siis aivan mieletöntä. Sitten tuolla on meidän puuli, sinne me mennään ihan hetkeksi, koska meidän täytyy hetki levähtää. Mut nyt täytyy ottaa sinne, otetaan sinne niinku mukamas yhteiskuva tästä, niinku sellai. Moi! Se on Sauli Vegasista, morjesta. Tää voi olla pimeänä, että mä näytän tänne, että toi Katri ottaa tos vieressä aurinkoa. Pakko kuvata tätä, kun me oltiin oikeesti, että ei saamari, kun täällä lähtee tukka päästä oikeesti, kun täällä ottaa aurinko. Ihan hirveä tuuli. Kylmä, ja silti on vaan pakko ottaa aurinko, kun on tunti aikaa. Päätettiin, että ei, nyt me mennään sinne altaalle. No mut heti, kun ei tuule, niin on lämmin. No, sit on lämmin, joo. Nyt niinku just nyt, mut odotteko, että kun se puuska tulee, niin nää lensi oikeesti päälle, ja tää on ihan hirveä. Mä pelkästään, kun saakin katulampi käy, lentää mun päälle. Katsotaan, missä me ollaan. Ollaan takaisin Hollywoodissa periaatteessa. Joo, eli tultiin Vegasiin ja päädyttiin Hollywood-nimiselle hotellille. Niin, Planet Hollywood. Planet Hollywood. Ei tuota. Loputkin matkalla. Oikeesti mä pelkään, että mä en jää loukkuun niin. No niin, me päästiin sieltä puulilta, kauheasta puuliselta puulilta vihdoin tänne vähän lämpimämpään säähän. Me tultiin Venetsiaan. Niin. Tää on mieletöntä, tänne keskelle Las Vegasia on rakennettu niin. Venetsia. Nimenomaan. Täällä on kondoleita. Ilmakos täällä on lämpimämpää. Niin, siellä on hotellin puulilla oli niin kylmä oikeesti, täällä ei tule enää yhtään. Täällä menee kondoleita, täällä pystyy ihan ihmiset menee kondoliajelulle, jotka menee noi kanaalit tonne hotellin sisälle. Ja se kiertää tään. Tää on ihan mieletön. Ihan siis käsittämätöntä. Me ollaan yhtäkkiä siis täällä jossain kasinokaupungissa ja sit täällä on niin ihanan näköistä. Aivan mielettömiä. Tossa kun äsken ajettiin, kun tultiin, niin täällä on niin siis ihan mielettömiä nämä hotellit. Siis, tää on ihan käsittämätön. Ei tässä ole mitään jälkeä. Mulla on aina ollut semmoinen mielikuva, että tästä Vegasista, mutta nää on oikeastaan ihan hillittävän kokoisia niin nämä on rakennukset. Tää, kyllä mä oon tiennyt, että tää on niinku vähän semmoinen överipaikka. Niinpä. Mutta tää niinku menee ihan ylihiiliseen. Tää on ihan siis käsittämätön. Me haluttiin valita ihan ensimmäisenä tää Venetian, koska tää on niin kaunis. Siis me ollaan aivan kuin Venetsiassa. Toi sisällä, kun me tultiin, niin käveltiin ensin, ajettiin autolla parkkiin sen sisälle, koska täällä on vaikea niin saada mihinkään muualle parkkiin. Ja sitten täytyy hotellin sisään aina ajaa, vaikka et olisi vieraskaan. Eikö siis hotellin asiakas. Ja sitten se on ihan mieletön sieltä sisältä. Se ihania on semmosia kaikkia maalauksia. Sitten siellä on, niin se on kuin Sixtuksen kappeli, mikä niin siinä on tehty se. Ja sitten siellä on semmonen onnenlähde, mihin mekin kuule heitettiin kolikot ja toivottiin. Oi, niin toivottiin. Ja sitten niin ei vielä kerrota, mitä me toivottiin. Se voi selvitä tänään myöhemmin illalla täällä näin. Ja sitten
me mennään totana, niin seuraavaksi me lähdetään tonne vähän jatkamaan eteenpäin, koska täällä pitää siis tosiaan ottaa auto joka paikkaan tai sit juna, koska tää on paljon pidempi mitä mä esimerkiksi etukäteen kuvittelin. Tää on siis yli 2-3 kilometriä pitkä tää koko strippi. Mä luulin, että nää hotellit on ihan vieressä tässä keskenään. Mut siis aivan jumalaista, kun me tultiin sieltä lentokentältä, niin siinä oli ensin MGM Grand ihan valtava, sitten oli New York hotelli, sitten oli se mahtava pyramidi. Sitten täällä on Pariisia. Niin, täällä on Pariisi. Eiffeltorni on tosi ihan meidän hotellin vieressä. Juh. Sitten meidän hotellin ikkunasta näkyy Pelatio hotelli, herranen aika. Siis. Ja siis illalla pitää tosiaankin mennä katsoa sen eteen sitä mieletöntä. Niin, nimenomaan. Kaikki on nyt niin, mulle niin mieletöntä. Niin, tämä vaan oikeastaan on käsittämätön meistä. Mut sit pitää vähän antaa kritiikkiäkin. Hirveen kiireinen katu. Semmonen, siis tää on aika turistipaikka. Niin. Et taas kerran. Et siis mä en ite hirveästi. En mä täällä montaa päivää jaksais olla, kun mä en hirveästi tota uhkapeliä harrasta. Me molemmat olla oikein semmosia peli-ihmisiä. Niin. Ehkä vähän jotain kokeilampia tonne tossa. Niin. Muutamalla dollarilla. Joo, kokeillaan. Niin. Joo, mut nyt jatketaan matkaa ja lähdetään katsomaan sitten. Egyptiin. Juu. Me lähdetään Egyptiin seuraavaksi. Täällä koko kirkon kellotkin soi oikein Venetsiassa. Mä käsky kehuttiinkin, niin nyt riittää kuule Venetsia. Eli tommonen nähtävyysjuna, millä pääsee täällä sit kiertämään. Joo, kyllä. Ja siinä menee toinen perä. Kato, täällä on niin paljon turisteja. Tultiin tän ihanan Luxor-hotellin eteen. Me ollaan siis nyt Egyptissä. Joo. Täällä on niin älyttömän kyllä, täällä on siis niin lämmin, että ei niinku... vinksit sun muuta. Joo, tää on tuolla ihan oikeesti, tää on pikkasen huvittava. Keskellä jotain autiomaata, täällä on ensinnäkin tämmönen turistirysä ja kauhean määrä hotelleja ja sitten yksi niistä on vielä pyramidi. Jotenkin tää oikeastaan kaikki jotenkin vähän kornia. Mut mun mielestä on jotenkin mahtavaa, että jos te haluatte niinku käydä eri maissa, niin tulkaa ihmeessä Vegasiin, koska täältä voitte tulla tosiaan Egyptiin, äsken oltiin Venetsiassa. Niinpä. Täällä on New York, on Pariisi. No Pariisiin me ei mennä, kun siellä me ollaan oltu ja New Yorkiin me ollaan menossa yli huomenna. Niin, niin, me ei tarvi mennä. Egyptissä sinne. En ole ikinä ollut. Jos paitsi kun katsottiin tätä New Yorkia, joka tossa on, niin se ei kyllä oikein näyttänyt kauhean kivalta. Vähän jäi piisuksi. Joo, niinpä. Vapaana patsalla tosi pääsis täällä helpommin kuin siellä. Joo. Siinä olisi voinut tietysti vielä käydä pyörähtää. Ja tuolla on MGM Grand Casino. Se on valtavan kokoinen. Siis aivan mieletön. Tässähän ne kaikki on. Tuossa on joku Disney-hotelli vielä tuossa takana. Ja tuolla näkyy kaukana, kato toi Eiffeltorni. Aika sillä mestoilla ollaan. Oh, et mikäs tässä on ollessa? Montaka maata yhden iskulla sitten. Tultiin Las Vegasiin, niin yksi päivä riitti siihen, että näki kaikki. Ja maan kautta meillä on isot roadtrippi tässä. Niin on. Ollaan käytty niin monta eri maata siis jo läpi. Todella, ihan järjetöntä. Mut hei, nyt mä haluan nähdä sitä iltaelämää vielä. Ei me olla ollenkaan vielä pelaamassa eikä mitään. Joo. Meidän täytyy mennä takaisin tonne, mennään sinne Pelatioon. Mennään. Ja huomenna lähdetään Kankkariin. Niin lähdetään. Niin. Mut ehkä meillä on joku pikku yllätys ennen sitä. Kanssi. Me kerrotaan vielä kohta sitten. Näettekö te meidän osuut? Me ollaan valittu nää, kuulkaa nyt todella huolella, koska te näette missä paikassa me ollaan. Me ollaan päätetty mennä naimisiin. Juu. Me ollaan niin rakastuneet nyt täällä kuule tän reissun aikana, että nyt me ollaan tultu tänne kuulee samaan paikkaan, missä Britney Spearskin on mennyt Las Vegasissa naimisiin. Ja tämähän on ihan paras paikka. Todellakin. Yritetään vähän paremmin onnella, ettei ihan 5 tunnin jälkeen erota. Kyllä. Ja just näette, että kun ollaan valittu, että todella laadukkaat asut, ettei todellakaan mitään tarjousta, siis, vaan ihan tiimarista haettiin. Niin, siis nää on niin ihanat. Siis oikeesti me just todettiin, että jos me jossain mennään naimisiin, niin näissä. Juu. Täällä ei voi mennä missään huonommissa. Nyt se hetki on sit koitti. Apo, nyt rupes jännittää. Niin, rupes. Joo. Okei, hikikarpalot nousi. Joo, mennään. Nyt me lähdetään häämatkalle. Tossa on meidän auto. Mä oon Katri Niin.
onnellinen. Mä oon niin onnellinen. Me lähdetään nyt tähän matkalle ja kuule suoraan Los Angelesiin tästä. Ai että koi. Ei me olla menossa mihinkään Los Angelesiin. Varmana mennään. No, ei varmasti mennä, kun me mennään Miamiin. No, en tuu. No mä, ei. Se on sata varma, että mä lähden Los Angelesiin tästä. Se, sulla on aina siellä kuitenkin jotain sutinoita. Minä en ala. Ei, minä en halua sinne sulle sinne tulla katselemaan, kun sä siellä muuta pokailet. Okay, todellakaan en ala. No, en varmasti tule. Sitä ei ole mun juttu. Sitä ei todellakaan ole mun juttu. Kautta. Sä et voi tässä vaiheessa sanoa jo noin. Me ollaan oltu näin siis 5 minuuttia. Joo, ja se on ero nyt ja mä lähden Los Angelesiin, että heippa. Eikä! No niin. Hei, Vegasista. Hei, me ollaan nyt edelleen kuitenkin kavereita, vaikka ollaan kerrottu. Ja nyt me vietetään täällä vähän iltaelämää ihan hyvässä sovussa. Hyvässä sulassa sovussa ollaan, joo. Ja me ollaan tässä siis tämän hotellin edessä, eli Bellagio hotellissa. Ja täällä kuvataan ihan mielettömän upeaa. Tällaisissa tulee tää upea vesi, se on parhaillaan upea musiikki. Ihan sieltä asti roiskuu vettä tänne. Joo, ihan kyllä. Ja mehän leikitään tässä siis parhaillaan siis tota... Danny Oceania ja Ryan... Mikä se oli? Rasti Ryania. Rasti, aivan mieletön! Apua! Herra Jumala, mikä tossa on? Kaksi Elvistä, mitä ihmettä? Ei niin voi olla kahta. Täällä on kaksi Elvistä. Lähdeissä on niin monta Elvistä. No niin, saanko esitellä Bellagio Hotelli sisältä. Tää on hyvin mielenkiintoinen tää kattoratkaisu. Mä oon sillä lailla, että tällä voisi kaivata sisustoja tässä kohtaa. Tuossa on kai kasino, mutta siellä me ei valitettavasti voida kuvata sit, kun me mennään laittamaan kaikki meidän rahat sinne tuolloin kasino. Ja tässä on niitä ruokapaikkoja. Ja sitten tähän sisään on se viihdekeskuksia ja täällä on hirveästi turisteja, näkee, että ihmiset tulee vaan tänne katsomaan tätä. Ja sit varmaan vähän olo noitten ihmisten, jotka on maksanut 1000 euroa yhdestä yöstä, kun täällä on vain turisteja perään. Mut siis mehän ollaan täällä yötä. Ja jengi on täällä kuin pitkään oikeesti. Niin on, siis oikeesti jengiä. Tää on kuin foorumin kauppakeskus. Tää on ihan niin. Siis oikeesti. Mä luulin, että tänne ei pääse, kun tällä ei vaan niinku hyvät ihmiset. Voi tonne meidän täytyy Sauli mennä oikeesti. Ihan vähän liian hurja kyyti kyllä, en mä tee uskallaks mä. Siis nyt me ollaan jossain ihmeen puutarhassa oikeesti. Pelatson ja puutarhassa. Joo, kyllä mennään me sinne yhtäkkiä. Tänne tuli puutarhaisia. Kattokaa nyt näitä kukkasia. Joo, kai taitaa olla tulpaaneja, orkideja kasvaa täällä. Joo, ja täällä voi olla siis tuolla joku onnenpyörä, tommonen vähän isomman luokan. Tommonen niinku aika iso itse asiassa. Ei kun se on toi maailmanpyörä. Mut sit taas vähän liian pieni ollakseen maailmanpyörä. Se ihan onnenpyöräksi ei nyt menny, mut... Täällähän on suorastaan joku kasvihuoneilmiö. Semmonen ilmastointi. Ja kato, perhoset lentää. On tää mahtava paikka. Ihan oikeesti tulee sen olo, että missä maailmassa me oikein ollaan. Jäädään nyt tutustua tähän tämmöseen tropiikin. Tuoksunaan. Tuoksunaan. No niin, ja tähän ollaan Vegas-päivä. Niin on. Me ei kerrota, mitä tässä välissä tapahtui. Me näytettiin teille vaan se, kun me oikeesti vaan oltiin mukavasti tuolla niin jotain puutarhoja katsomaan. Me ollaan nyt täällä kasinolla ja seuraavaksi mennään tonne baariin. Ja täällä kasinolla tosiaan ei saanut kuvata. Tää on pitkä iso. Tää huomaa, että se iso. Niin me päätetään täältä nyt tähän. Bellagio kuittaa ja kiittää. Se on hyvää yötä. Moro!